aiheena energia ja lähinnä kotitalouksien kannalta. Maakaasu on varsin kilpailukykyinen verrattuna öljylämmitykseen ja jopa nestekaasukin, koska sen lämpöarvo on korkea ja sitten tämä lasketaan tämä laitteiden huolto, niin pitkässä juoksussa nestekaasu voi olla ihan hyväkin vaihtoehto. Mutta kaikkein halvin vaihtoehto tällä hetkellä, se on kivihiili. Sen hinta on, sanotaan nytten, öljyn verrattuna vaan, onko se kolmasosa öljyn hinnasta ja tuottaa saman lämpöarvon siis. Taikka nämä, miten se nyt ottaa, kun se tämän mittavertailun. Mutta se meinataan kieltää tämä kivihiilen käyttö Suomessa ja kyllähän siitä haittaakin on. Siinä on nokea ja tervaa ja vaikka mitä, mutta edullista se ainakin on. Että se on edullisempaa kuin puu. Mitäs sitten muita lämmitysmuotoja täällä Pohjolassa voisi kuvitella, jos rakentaa uuden talon, niin aurinkopaneeli voi olla yksi vaihtoehto tuottamaan osan energiasta. Niiden hyötysuhde on huomattavasti parantunut ja se on kestää kuulemma parikymmentä vuottakin ennen kuin alkavat reistailla. Sitten on tietenkin tämä maalämpö ja varsinkin lämpökaivo. Sen toimivuus on erittäin hyvää, kun taas tämä, että levitetään putket maahan ympäristöön, niin sen tuotto on huonompi. Ja sitten ilmalämpöpumppu sopii täydentäväksi lämmitysmuodoksi aivan hyvin, mutta koko taloa sillä ei pysty lämmittämään. Mutta kaikkein niin kuin tehokkain ja varmin on tämä maalämpö. Jos talossa on ennestään esimerkiksi keskuslämmitys, niin se yhdistäminen siihen on suhtkoht helppoa. Ja tämän lämmön levittäminen verrattuna esimerkiksi siihen, että se levitettäisiin huoneisiin ilmastointiputkien kautta, niin siitä tulee se veto ja humina. Ja tämmöisellä perinteisellä patterilämmityksellä tätä ongelmaa ei ole. Ja mitäs muita lämmitysmuotoja sitten voisi kuvitella? No, ehkä tuolla jossain saaristossa voisi näitä tuulimyllyjä vähän kokeilla, mutta se on valitettavaa, että juuri silloin kun on suurin pakkanen, niin ne myllyt seisoo paikallaan eikä siivet pyöri. Että siinä on semmoinen ongelma, että niidenkin kilpailukyky on tällä hetkellä vähän heikonlainen, nimittäin öljyn hinta on huomattavasti nyt pudonnut alaspäin. Ja se tavallaan jarruttaa muiden energiamuotojen kehittelyä.
Mutta puheet öljyn loppumisesta ovat täyttä potaskaa. Öljyä riittää ainakin tuhanneksi vuodeksi eteenpäin. Niitä on löytämättömiä öljykenttiä vaikka kuinka paljon. Et kun mennään tarpeeksi syvälle vai mennään, ruvetaan poramaan merialueella, niin kyllä sieltä öljyä löytyy. Ja mikä arvokas kohde esimerkiksi on Etelämanner. Sieltä ei tuoteta mitään, kun ovat tehneet semmoisen hullun kansainvälisen sopimuksen, että sieltä ei voi kaivaa mineraaleja, ei tehdä yhtään mitään, niin se on eräänlainen museo. Mun käsityksen mukaan se on niin suuri pläntti Etelämanner maalaa, että ei sitä nyt kokonaan tarvitsisi suojella, vaan ottaa sieltä, missä on mahdollista, niin tuottaa mineraaleja ja etsiä vaikka öljyäkin. Pohjoisnapaa ei ole tietääkseni sillä tavalla kansainvälisillä sopimuksilla suojeltu, koska siellä ei ole mannerta. Ja nämä Pohjoismaa navan ympäröivät maat, siis Amerikka, Kanada, Grönlanti ja Islanti, Norja ja Venäjä haluavat sieltä jyvittää omat sektorinsa. Ja onpa Venäjä vienyt sinne sukellusveneellä Venäjän lipunkin Pohjoisnavalle. Mutta vaikka sieltä saisikin öljyä jostain, niin se on erittäin hankala kylmyyden ja merenalainen poraus on aina hankalampaa kuin maalla tehtävä. Se valtava kylmyys, mikä siellä on, niin on suuri ongelma. Jos pakkasta on 70 astetta, niin siinä on suuret haasteet työkoneille ja prosessoinnille. Ja logistiikkakin muodostaa monenlaista ongelmaa. Mutta tämä tästä.